Minkä ikäisestä asti sä oot käyttänyt tietokoneita? No, mä pienenä pelasin jotain, no mitä, muumipelejä sellaista, jotain 6-vuotiaana aloitin semmosia pelaa. No mä aika nuorena aloitin kyllä tietokoneiden käyttämisen, mutta ohjelmoimisen aloitin vasta tuossa syksyllä. Wow, this takes me back like, I don't know, like 4 or 5 or 3? Ehkä joku 5. Joskus pelaa, mutta ei kovin usein. Ainakin YouTubessa katsomassa, mitä niin kuin, minkälaisia muita on tehnyt videoita. Paitsi kun mä sain sen uuden tietokoneen sain, niin mä sitten varmaan alan pelata sillä enemmän. Niin käytin tämmöistä Minecraftia ja muuta. Internet, drawing, like because I draw on the computer, and homework. Ja kyllä mä aika paljon jotain sen Minecraftia pelaa kotona ja muuta. Käyn Facebookissa ja pelailen ja puhun kavereiden kanssa ja välillä kiusaa ihmisiä. Enimmäkseen ohjelmoin ja sitten biologiaa tutkin Wikipediasta ja jostain muista lähteistä ja fysiikkaa ja muita tieteenlajeja olen kiinnostunut niistä. World of Warcraft ja Minecraft ja Starcraft. During school days I'd say like 2 hours, during the summers 4 to 5 hours or 3 to 5 hours, I would say. No normaalisti se on kyllä tunti, mutta joskus se vähän karkaa käsistä ja silloin äiti ei se vähän suuttuu aina mulle. No vähän riippuu päivästä, joskus mä oon tunni, joskus mä oon 6. Mä oon myös harjoitellut kaikkea ohjelmoimista. Esimerkiksi yhdessä lentokonepeliä yritin tehdä, mutta se jäi vähän kesken. Ja sitten mä luulen, että ne ohjaajat varmaan hukanneet jo sen muistitikun, missä se oli se työ. No oon mä ehkä jonkinlaista ohjelmointia tehnyt, josta ohjelmoinniksi voi kutsua. Kokeiluja, olen vähän yhdistellyt netistä löytyneitä koodeja. No, mä tykkään itse pelata pelejä ja sitten myös tehdä niitä. Ja kun mä pienenäkin olin vähän ajatellut, että mä voisin ehkä isona jotain tämän tyyppistä. No Scratch on oikeastaan aika helppo, kun siinä sieltä oikeastaan ensikertainenkin osaa käyttää. Se niin kuin menee aika lailla samalla lailla kuin niin jotkut rakenneet pienenä semmosia, vähän semmosia, jotka ei leikä, vähän niin kuin Lego-robotteita ja semmoista. Se on samanlainen ohjelma, kun pistetään kaikkia niin kuin ohjelmia. Että mitä se hahmo tekee siinä ruudulla ja semmoista, että mitä se tekee, kun se törmää reunaa, niin kääntyykö se vai mitä se tekee? If I can make any kind of game and I had the skills and expertise and the knowledge to make any kind of game, I would make a game where you need to, you know, do quests and missions and stuff like that, and those logic games where you need to use your mind and not just know how to do keys and stuff like that. And yeah, I would make one of those games where there's graphics and you can play online and you can download it and there's really cool games. Tekisi ainakin varmaan semmoisen pelin, jos pystyisi ainakin ohjassa tätä niinku mun ehkä suosikki pelihahmo tätä. No tämmöistä Capcomin pelisarja kuin Mega Man, niin tämä päähenkilö pystyisi ohjastamaan, jos pystyisi oikeastaan niinku menemään oikeastaan mihin tahansa, pystyisi niinku hakkeroimaan semmoisen niinku iso semmoinen hiekkalaatikkomaailma, semmoinen tyylinen. Jos pystyisi tekemään vähän niinku kaikenlaista. Yksityisen vovi. Ne pääsee vaan mun kaverit ja mä. 3D-seikkailupelinen.